200. Vasen eli pyöreä, lopussa ahdas. 200. Vasen hidas. Hidas. 6. Ja oikein nopea betoni sisällä. 160. Vasen nopea kirraa. Toista nopea kirraa ja oikein hidas sumppu. Hidas sumppu, 110 ja oikeinen betoni sisällä, vasen pitkä hidas kirraa, älä, sumppuun muuri. Älä leikkaa. 9 ja oikein nopea sumppuun. Ja oikein hidas kiviä sisällä. Vasen pitkä eri pyöree. Oikealle oikein miinus kivi sisällä sumppu. Ja tarkkana pitkä nyt oikea laita, vasen nopea sumppu.